Tervetuloa avoimesti ohjelmaan. Minun nimeni on Silja Peuraniemi ja minulla on tänään vieraana Anneli Elo. Tervetuloa Anneli. Kiitos paljon. No niin. Sä voisit kertoa, että missä sä olet syntynyt ja millainen oli sun lapsuuden perheesi? Mä oon käynyt syntymässä Mäntänsä aluesairaalassa. Ja mä oon syntynyt viidentenä lapsena Ilmi ja Eino Elon perheeseen. Ja sitten myöhemmin meillä syntyi vielä yksi, kuusi lasta sitten kaikkiaan. No, kun sä synnyit, tapahtui jotakin erityistä, mikä on vaikuttanut ihan todella pitkälle sun elämääsi. Voitko kertoa siitä? Voin mä kertoa, kun mulla on kerrottu, kuinka äiti on tullut tämän vauvan kanssa kotiin sitten jo sieltä sairaalasta. Ja kotona sitten ruvennut miettimään, että ei hyvänä aika, että tämä lapsi ei kyllä, tämä on ihan erilainen kuin muut lapset. Ja että hänellä on kauniita lapsia, että tämä ei kuulu joukkoon. Ja sitten mun äitini on vienyt mut takaisin. Hän oli tämmöinen vauhdikas persona, niin hän oli ihan tosissaan siinä, että tämä ei ole kyllä hänen lapsensa. Että tarjosi sitten mua sairaalan takaisin, mutta ei nekään huolinut. Eivät huolinut. Ei. No, sulle tuli vähän tämmöisen ruman ankanpoikasen identiteetti siinä. Joo, mun mummukin se on kertonut sitten jälkeenpäin. Mä oon ollut 8 kuukauden, kun mummu on tullut Mäntään tuolta Kiukaisista. Päässyt sitten vauvaa katsomaan. Ja hänkin sitten sanoi, että kyllä hän ajatteli, että kauheeta on, jos totakin täytyy kehumaan ruveta. Voi voi. Sillain se myötiin se leima sitten. No niin, ja se leima oli. Mutta niin kuin saduissa, niin Anneli, susta on tullut ihana, kaunis, rakastava persona. Rumasta ankanpoikasesta on tullut aivan upea joutsen. No, kiitos vaan. Ehkä vähän ylisanoja. Kyllä mä tunnen sua sen verran. No niin, sä elit lapsuuden kodissa ja kävit pyhäkoulussa. Ja hengelliset asiat oli esillä. Joo, mä kävin äitin kanssa Harjavallassa helluntaiseurakunnan kokouksissa. Ja sitten mun mummu, joka oli näitä Länsi-Suomen rukoilevaisia, niin hän ystävänsä kanssa piti tuolla Laijalla, Jukasten Laijalla, pyhäkouluun. Ja siellä mä oon käynyt sitten. No niin. Että joo, mutta on sitten opetettu siellä. No niin, oli niin sanotusti lapsuuden uskossa. Kyllä joo, joo. Kestikö tämä usko sitten murrosien ja aina eteenpäin? No se kesti, että mä voin aika tarkkaan sanoa, että mä oon ollut 11-vuotias, kun oli meidät kolme nuorinta kastettiin ja liitettiin kirkkoon. Ja se ei ollut minun oma ratkaisuni. Että se oli niinku, se on ollut vähän niinku semmoinen kohta, missä mä oon siitä lapsen uskosta luopunut. Että kauhean aikaisin. No oli kyllä. Mites sitten murrosiässä, tuliko siinä sitten mitään lähentymistä? No ei varsinaisesti. Että jotenkin mä jälkeenpäin ajattelin, että kauhean viisaasti mun äiti ja mummukin osasi sitten, että mulle ei sillä lailla tuputettu. Okei. Joo. No oliko sulla vauhdikas nuoruus? Oli kyllä. Kyllä mä oon ollut kova tanssimaan ja menemään. Niin sitten kävikin, että sitten mä oon ollut 17-vuotias, kun mä oon ollut Porissa lapsen hoitajana, kun en suostunut menemään lukioon, niin äitini toiveesta huolimatta, niin sitten siellä sitten nämä asiat muistui mieleen, kun kukaan ei enää puhunut, mä tiesin, että mä tulin herätykseen, mä tulin etsikkoaikaan, ja mistä Raamattu puhuu, mä tiesin, että mun pitäisi hakeutua uskovien nuorten pariin, mutta mä en tuntenut ketään, niin sitten se jäi, ketään uskovaista, niin
Niin sit se jäi. Ja mutta mä lupasin Jumalalle, että kyllä mä annan elämäni sulle. Mä sillä niin kuin kuitenkin kunnioitin näitä asioita. Ja sillä mutta mä haluan nyt vielä tanssia ja mennä ja olla. Ja mä jotenkin kuvittelin, että sitten elämä loppuu niin kuin siihen, kun naimisiin menneen, niin sitten ei ole enää mitään väliin. Niin mä lupasin, että sitten mä annan elämäni sulle, kun sä annat vielä hyvän semmoisen miehen, joka ei sit vastusta mun päätöstä. Niin ja siihen sammui tämä etsikkoaika ja tämä Pyhän Hengen ääni sillä kertaa. No niin. Mutta kävikö siinä niin sitten, että sä sait puolison ja et ihan puolta valtakuntaa, mutta maatilalle menit sitten vaimoksi? No niin, siinä sitten kävi. Niin, millaista se elämä oli siellä maatilalla? Meitä oli 4 sukupolvea sitten, kun meillä syntyi 1,5 vuoden sisällä 2 lasta. Ja meitä oli 4 sukupolvea siinä samassa, että siinä oli semmoista opettelemista monella tapaa, että minä en tiennyt mitään maanviljelyksestä, en hölkkäsen pöläystäkään tiennyt, kun mä siihen menin. Ja siitä lähdin opettelemaan sitä kaikenlaista vihannesviljelyä ja mä en tiennyt, mikä on sakoluku, viljan sakoluku, en minä semmoisista mitään tiennyt. Kaikki on opeteltu ja eläintenhoitoja. No niin. Se oli semmoista. Mutta mä opin sitä rakastaa sitä elämää, että siitä tuli tärkeä osa mun elämää. Okei. No entäs tämä Jumalalle antama lupaus? No siitä mä en oikein, sitä mä en kyllä muista, mutta se oli unohtunut sitten. Se oli kyllä unohtunut, että kyllä Jumala piti sitten ottaa mut kiinni kovasti, kovalla kädellä ennen kuin mä taas muistin sen. Joo. No sinne alkoi tulla vähän sitten jotain vaikeuksia ja oliko ne just sitä Jumalan koulua sulle? Joo, kyllä. Kaikki nämä että mulla oli itse vaikeita siinä sopeutua, niin sitä kautta Jumala pääsi sitten puhumaan ja sitten tuli se kohta, että mä en enää tiennyt miten mä tästä selviän, niin mä sitten rukoilin, että Jumala, jos sinä olet olemassa, niin auta. Joo. Että sillä tavalla se lähti. Joo. Ei ollut kovin uskonrukous, mutta se kuultiin. Kyllä, joo. Sä kerrot jossain vaiheessa, että kun sä kävit tätä prosessia läpi, niin sulla oli katkeruutta ja sä joudut vähän työstämään sitäkin. Joo, mulla oli. Joo, mä ihmettelin sitä, että miksi mä en pääse uskoon, kun mä haluan päästä. Ja en mä pääse. Ja 2 vuotta sitä kesti semmoista etsimistä. Ja mä aina vaan niin kuin sanoin, että vetosin siihen, että etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Että kyllä mullekin vielä avataan. Joo. Mutta sitten mä tajusin jossain kohtaa, että mulla on katkeruutta erästä ihmistä kohtaan niin paljon sydämessä, että kun Raamatussa sanotaan, että ei meillekään anneta anteeksi, jos ei me anneta, meidänkin pitää antaa. Niin sitten mä lupasin sanoa Jumalalle, että kyllä mä järjelläni annan, kun sinä käsket. Tiesin, että tunteet tulee perässä. Siinä kohtaa ei ole vielä tunteita. Joo, mutta se on tärkeää, että tekee sen tahdon ratkaisun antaa. Niin, joo, ja siitä se lähti, se vapautuminen. Joo. No sä kerroit, että siinä uskoontulon kohdalla, niin sulla on ihan niin kuin jotenkin silmätkin avautunut näkemään maailmankin eri tavalla. Joo, sitten kun mä olin sen niin kuin julkisesti tehnyt sen uskonratkaisun ja ilmaissut, että mä haluan tulla uskoon ja pääsin vapauteen, niin aina muistan seuraavana aamuna, kun mä menin ulos, niin ihan kaikki väritkin oli aivan, luonto oli aivan erinäköinen, kirkkaampi, ihan erinäköinen ja linnut laulu eri tavalla. Ja se oli niin kuin aivan ihmeellistä. Vieläkin mä muistan sen niin kuin silmissäni näin sen, että miten se maailma oli muuttunut. Siinä oli kyllä tapahtunut uudesti syntyminen. Joo, ja kerroit, että se ihan ulottui sinne, että kun sä menit sinne navettaan töihinkin, niin... No sielläkin, joo. Mä olin kapinoinut sitä siellä, sitä sikojen hoitoa ja lannanluontia ja kaikkea. Niin, että tätäkö mun elämä on, niin siellä mä iloisesti
Talikko heilu iloisesti sieltä. Joo, no niin. Kyllä. Keven ihmeesti. Kyllä, ja siellä oli tämmöinen kohta kyllä, kun mä jäin kuuntelemaan semmoista, että mun mieleeni tuli, että enhän minä voi kelvata Jumalalle näin surkea ja alhainen ihminen. Niin muistan, kuinka ne Raamatun lauseet, jotkut tämmöiset vähät, mitä mä osasin, että joka mun tyköni tulemään heitä ulos. Ja, tai kaikille, jotka ottivat hänet vastaan, hän antoi voiman tulla Jumalan lapseksi. Ja, niin sitten taas siellä iloisesti jatkuu se homma. Ja semmoiset äänet sitten loppu. Niin, ei muuta kertaa ole. Joo. Sä laskit myös vähän niitä kustannuksia, että jos tuut uskoon, niin jääkö kaverit? Kaikki jättää ja kaikki pettää. Kyllä ihan siihen pisteeseen asti mentiin, että mä päätin, että vaikka yksin ja vaikka kontaten, niin taivaaseen menen, enkä siihen toiseen paikkaan. Että jotenkin oli semmoiset mielikuvat, että kaikki pilkkaa ja kaikki jättää. Mm. Ja kukaan ei jättänyt. Päinvastoin sain paljon ystäviä, uusia ystäviä, ja siellä Eurajoella alkoi tämmöinen nuorten perheiden herätyskin, että meitä tuli tosi paljon, tuli uskoa ja uudistui ihmisiä. Ja siellä oli paljon yhteyttä keskenämme. No niin. Ja sä huomasit, että päinvastoin sä sait ihan mielettömästi lisää väkeä sun piiriisi. Joo. No, se on hieno asia. Te elitte siellä sitten hengellisesti aika aktiivista aikaa. Jumala käytti teitä. Joo, kyllä varmaan minä ainakin olin ihan kummajainen siinä alkuun paikkakunnalle ja naapureille ja kaikille. Ensimmäisen kesän oli teltta pihassa ja hengellinen teltta ja kaikkea sitten. Mutta oli sitten, me pidettiin paljon hengellisiä kokouksia ja väkeä kävi sillä, että meidän piha ei riittänyt autoille, kun sitä oli pitkin maantien reunoja sitten vaikka kuinka paljon. Ja kaikki paikat ja kaikki huoneet oli täynnä. Ja semmoista aikaa. Muistan siihen, kun mun äiti sanoi, että tämmöistä aikaa ei niin kuin usein ole, että tätä täytyy vaalia kuin semmoista aarretta. No niin. Että se oli semmoista ihanaa aikaa. Siunattu aikaa niin kuin hirveän monella tavalla, ihmissuhteissa ja taloudellisesti ja hengellisesti ja joka tavalla. Mutta kuitenkin myrskytuulia alkoi tulla teidän kotiinne ja avioliittoonne. Joo, siinä oli siinä kohtaa. Meille oli syntynyt se kolmaskin lapsi ja hän oli 7-vuotias siinä kohtaa, niin sitten tuli ne myrskytuulet, mistä monissa lauluissa lauletaan, ja mä olin aina ajatellut, että mitä ihmeen myrskytuulia, elämä on ihanaa. Ja joo. Mutta sitten puhasi tosi kylmät tuulet. Joo. Teillä avioliitto särkyi, joo. Sulla ei ollut koulutusta eikä sulla ollut työtä. Mitenkä sä selvisit siitä? Mä siinä rukoilin, kun mä olin ollut 15 vuotta aikaisemmin mielisairaanhoitoharjoittelijana, ja mä sitten soitin ylihoitajalle, että mä just 15 vuotta sitten olin teillä, että pääsisinkö taas töihin. Ja hän sanoi, että ei ole töitä, mutta tule käymään ja katsotaan. Ja mä sitten rukoilin, että mä en vaan saa sitä paikkaa, jos kuitenkin mun on tarkoitus niin kuin siinä vielä olla. Hän, kun mä menin sitten, niin hän sanoi, että tulit kuin enkeli taivaasta, että 5 minuuttia sitten joku peruu pitkän sijaisuuden. Ja siitä mä sitten pääsin työn alkuun ja niin kuin muun työn, kun sen, olihan mä tehnyt paljon keikkaa vanhainkotiin ja monenlaista, mutta työtä siinä. Sitten sä kouluttauduit ja... Joo, sitten mä lähdin sitten mä hain apuhoitajakouluun, mutta psykologi väitti, että avioero on niin kuin rankka prosessi, että ei voi samaan aikaan opiskella, niin mä kävin sen laitoshuoltajakoulun ensin ja sen pohjalta sitten myöhemmin olin työjohtajana Servillä pari vuotta.
Ja sitten mä kävin sen apuhoitajakoulun suoraan siitä laitoshuoltajakoulusta, jatkoin apuhoitajakouluun ja sitten mä olin lääkärikeskuksissa 10 vuoden aikana. Mutta sitten kun lapset oli lentänyt pesästi ja mä olin yksin, niin sitten mä jäin sairaanhoitajaksi lukemaan ja sitä kautta, sit kun mä Vaasassa opiskelin, niin se ruotsin kieli tuli tutuksi ja sitten mä lähdin Norjaan. Olin siellä 4 vuotta. Se on kyllä ollut rohkeita vetoja. Sitten Suomessa mä oon ollut niin kuin psykiatrian puolella eniten lastenpsykiatrialla. Okei. Joo. No niin. Sellaista. Tosi vaiheita. Sellaista työhistoriaa. Joo. Mites säilykö sulla usko sitten tässä mukana? Ei säilynyt. Tai usko säilyy. Usko on aina säilynyt. Mä en koskaan epäillyt sitä uskoon tuloa, niin en raamatun totuutta. Joo. Mutta teit jonkun mutkan kuitenkin. Ihan kuin semmoisen jotenkin mä heitin niin kuin kaikki valjaat. Että kyllä mä ihan siellä tulla ja tytön retkillä olin vuosia. Joo. Jotenkin käytit sanaa, että et tiesit, että sä et elänyt evankeliumin arvon mukaisesti. Joo, en todellakaan. Enkä ollut seurakuntayhteydessä. Mutta silti mun ei ole koskaan ollut siellä, niinku, siellä ravintolareissuilla ja siellä ei ole ollut hyvä. En mä sinne kuulunut. Niin mä tiesin sen. Mutta... Joo. Pyhähenki alkoi sitten kuitenkin vielä puhumaan ja sitten Raamatun äärellä sä löysit sitten vielä Raamatusta jotakin, mikä pysäytti sua. Joo, se oli siinä kohtaa kanssa, kun lapset oli lähtenyt, kaikki se nuorimmainenkin lähti opiskelemaan ja jäin yksin. Ja elämä oli pyörinyt niiden lasten ympärillä, niin sitten mä kävin töissä, mutta ei oikein mikään muu huvittanut. Ja sitten mä viimein otin sen Raamatun. Ja myös rupesin kirjoittamaan elämääni. Se oli semmoista terapiaa. Kirjoitin, itkin, repelin, taas kirjoitin, itkin, repelin. Mutta terapeuttista oli. Joo. Suosittelen kaikille. Joo, ja sitten mä otin sen Raamatun ja rupesin lukea järjestyksessä sitä. Ja sieltä on jäänyt tosiaan mieleen se hirveän vaikea kirja, joku Hesekielin kirja, niin sieltä niistä kuolleista luista. Ja kun mä itse niinku rukoilin, että mä saisin, niinku, kun ne sai ne lihat ja jänteet ympärille ja lähti elämään, niin mä rukoilin, että mä saisin sen hengen takaisin. Joo. Se oli hyvä rukous. Joo. Kerrot myöskin, Anneli, että sulla on ollut paljon rakkaiden ihmisten menetyksiä sun elämässä. Mulla on ollut kohtuuttoman paljon. Miten sä oot selvinnyt? On suruja, joista ei haluakaan koskaan selvitä. Ja varsinkin se, että on oma lapsi kuollut. Mutta ja sitten muut on kuollut niin kuin kaikki sisarukset ja sisarusten lapsia paljon. Mä oon laskenut, että ihan lähiperheen ympäriltä 12 henkeä on, niin se on aika paljon. Se on todella paljon. Joo. Mutta sillä lailla. Ehkä taivaskin on tullut tutummaksi. Lähemmäs sinua. Niin. Joo, mutta vastavuoroisesti sulla on myöskin elämässä ollut paljon iloa ja sä oot nähnyt paljon maailmaa. Joo. On mulla ollut sillä, että ei elämä ollut vaan kurjuuden perään. Että mä tosiaan sain vielä sitten niin kuin tässä vanhoilla päivillä mahdollisuuden opiskella uuden ammatin sen pojan kuoleman jälkeen. Mä en pystynyt enää tekemään sairaanhoitajan töitä, niin mä pääsin tuonne röntgenhoitajakouluun ja valmistuin sitten yli 60-vuotiaana sieltäkin. Että tämäkin on ollut iso siunaus. Mulla on aina ollut niin kuin opiskelupaikat avannut ja on. Joo. On hirveän hyvät työpaikat, työkaverit ja mä oon saanut paljon matkustella, todella paljon. Ja sitten mulla on maailman ihanimmat tyttäret, ne on mulla ne kaikkein ihanimmat. Ja sitten lapsenlapsi 5 ja seuraavaakin polvea jo 2. No niin.
Että elämä on, ja ystäviä tosi paljon. Kyllä. Rikasta tämä on ollut. Mä oon sanonut mun tytöillekin, että jos mulle jotain sattuu yhtäkkiä, niin tietäkää, että mulla on ollut rikas elämä. Tässä on paljon ollut itkua, mutta tässä on paljon naurua. Joo. Ei ole mikään harmaa, ei ole mikään harmaa uskovaisen elämä ollut. No niin. Joo. No hei, kaiken tämän kokemasi jälkeen, niin kun Jeesus on sulla matkakumppani, niin voitko sä suositella Jeesusta nyt muille ihmisille, kaikki jotka katsoo tätä ohjelmaa? No ilman muuta suosittelen. Minä en uskaltaisi elää ilman kyllä. En tiedä miten mun olisi käynyt, jos ei mulla olisi tätä uskoa. Aivan, se on tukipilari. No vielä haluan kysyä Anneli, että onko sulla joku laulu, joka on tullut sulle rakkaaksi jossain kohtaa elämää, ja voitko jotain kertoa siitä? On paljonkin lauluja, paljon olisi lauluja, mutta jotenkin tähän mä haluan tuoda sen, kun silloin Markon kuoleman jälkeen ystävä lähetti mulle sen enkelilaulun, sen kerro mulle jossakin on taivas. Joo. Niin mä haluaisin sen niin kuin Markoa muistaen, niin kuin, että se kuunnellaan. Ja se on se taivas, johon mä edelleenkin olen menossa, enkä siihen toiseen paikkaan. Niin siitä muistutuksena. Hei. Kiitos Anneli, sä oot ollut avoimesti mukana tässä avoimesti ohjelmassa. Tosi ihana oli saada sut tähän. Kiitos katsojille ja nähdään taas. Hei. Hei hei. Kannattaa.